jos mä olisin antanut sun lähteä silloin heti alkuvaiheessa tekemään näitä kaikkia, niin sulla olisi todennäköisesti selkeä hirveän kiva. Voi olla joo. No nyt ei ole mitään. Ne ylälihakset, mikä selällä niin, on, että ne välillä on väsinyt. Mutta... Niin, mutta se hetkin, että ne on väsyneet, mutta ne ei ole kipu. Joo. Se on eri asia. Ei kipu ei ole ihan. Jos se vasen käsi pystyy. Mutta kyllä se tulee tästä koko ajan. Kyllä, että se on kerke panna, kun jos teisen jalan uusi panna. Kyllä, että se on kerke panna. Samalla väännän ja käännän. Istuppa vielä siellä. Joo, istu. No, juoksuksi siinä, että on kanssukaan. Onko se mulla on oma vastuunvaihe asia? Enkä suosit. Mä annan sulle tän selän taakse. Tän tää matala. Mä menen tuonne päälle? Joo. Mä arvasin sen. Mutta perseka äärepeale istu muidu valossa. Sun tarvittaa parantaa sen keskuskauksessa. Mä tuun vähän suojelemaan. Tuo. Kõrgemale natuke peab tõstma ennast. Mul on näin niin paljon helpommin. Missä se vasen käsi? Sieltä mä nostamaan. Joo, mutta se sietää tämmösen. No, se on hyvä mun mielestä. Joo. Mulla on käsi suoraan. Se on küllaltki kõva äär, et sinna perse ära ei löö. Eikö tullut apuja yhtään, vaikka kuinka katoit? Tää on sitä dippiä. Mä yritin ihan. Mut nyt sun pitää vähän ylävartalon painopistettä siirtää eteen, että sä saat pepun taakse. Näin päin se. Ei, niimoodi sa ei saa. Ei, mä tiedän mitä se tarkoittaa. Mutta sun tarvii kokeilla vaan. Pirkele. Perkele mä nostan tästä. Pelkääksä, että sä kaadut? No perkele mä kaatan. No, mä otan sua vastaan molempiin suuntiin. Nyt me mennään. Miten sä kaadut? Hirm on suurem. Sä vaadit vaan sitä henkistä tukea. Sähän menit melkein yli. Se oli vaan se. No oli se pelko oli napana. Niinpä. Oot mun kokeillut Tää on nihkeä. Ära seda sa lööd oma kopsiku ära. Nousta. Kyllä mä nousen tästä. Ai, vaata nüüd sa pead küll tõstma. Sä nyt libisesid alla. Ei ole. Sa istud ääre peale, siis hakkab valus. Pärast perse valutab. Tosi hieno. Mä oon tässä lähellä. Hyvä. Anna korkeampi. Mennään korkeampi kokeilemaan. Tehdään niin, että mä annan sen korkeamman tähän jatkoksi. Okei. Eli tuut vielä taaksepäin. Mä oon sun takana, sä et pääse kolautaan päätöstä taaksepäin. Nyt läheb veel kõrgemale. Mahtuko? Joo, mä oon täällä sun takana. Okei.
Sä et kaadu taaksepäin, Okei. etkä sä kaadu kyllä eteenpäin. Okei. Mä otan vielä sun peppua. Joo, joo. Mennään. Anna. Pysy. Mun on pakko ekana nostaa perkele sää. Ota. Onko sulla nyt uskonpuute taas? Ota, anna mä vielä. Ota. Noniin. Se oli taas se henkinen tuki, mitä sä oot. Sä painit lauasta peaaegu myötä. Taas meni yli vähän. Joo, sä tulit. Tuon verran yli. Joo, se on parempi. Ja nyt jos mä haluan vielä minna, sitten mä nostan jalat vaan. Sä nostat jalat tähän seuraavalle pykälälle ja jatkaisit. No joo, mutta jos se rappunen nyt on paljon korkeampi kerralla. No, Mutta sulla on se taito, niin periaatteessa sä varmaan pääset. Et se on vaan treenaus. Niin, ja kun ajattelet, että jos sä putoat tai kaadut pyörätuolin kanssa, niin sulla pitää olla se taito, että sä pääset takaisin tuoliin. Joo. Mutta sun ei tarvitse mennä suoraan lattialta tuoliin, vaan sä voit mennä ensin jollekin matalammalle ja sitten vasta. No kyllä, meillä on, mä olen 2,5 viikkoa täällä, me treenaamme se. Niin. Me kerkeämme treenata se kavera. Nyt mä panen käpulassa, mitä mä käpulassa teen sitten meillä. Sitten sanon, kyllä hei, mitä te täällä teette? No sä ajat autoa siihen. Vaikka jotain. Et nyt tässä menen pois vaan. Teit kyllä ninalin nyt. Onko vaikeampi mennä näin pois, jos otamme sen pois? Oota. No jos mä laitan nyt jalat suoraan. Älä laita ihan suoraksi. Mutta suorempia. No voit laittaa. Terveellä jalat on aika kaukana. Onko se kuvaa sitten? Pikkuhiljaa. Mä yritän mennä Mutta sit varovasti se näkyy, ettei se raahaa tätä perävää reunaa. Okei. Hyvä. Hienosti jahdit. Erinomaista. Hyvä. No ketä keskottaa? Pääsisikö se suoraan tänne korkealle? Tota mä haluaisin yrittää jos. Niin. Se ei mun suunnittelu. Se ei suunnittelu mun. Se on suunnittelu. Missä sä oot ollut? Mä oon taas täällä takana valmistelussa. Ai. Haluaisitko sä mennä Haluaisitko sä mennä kulkemaan vai mennä tuohon tekemään pikkuhiljaa nostaa. kädenharjoituksia? Sä ei saa pikkuhiljaa, sä kraabit selää. Mä en usko, että sä pääset pikkuhiljaa. Sun pitää kerralla tulla. Mä varmasti. Käsin tekemään noita kädenharjoituksia. Vähän venyttelemään. Mä haluan aina mennä näin. Niin haluat, niin. Näin mä jakso jotain. Niin. Mä menen omalla tavalla. No mene. Sopi. Sopii. Joo. Hyvä. Onko Saskamonen 02? Ei, mutta tonne Laviaan on 02. No niin, sinne mä soitan. Joo, sinne on 02. Taas halusin mennä yli vähän. No, vähän on yli. Tai onhan se Saskamolla Laviota. Joskus käytetään, jos jalkojen asento on vaikea hallita, niin että laitetaan polvet koukkuun ja laitetaan semmoisella nahkasidoksella jalat yhteen säähtyy. Että ne pysyy ja sitten pystyy hyödyntämään tavallaan sitä, kun ne... Ja siirryt vielä. Nyt sä oot siinä.